seuraavista. Vasen vinkkeli siellä, älä haukkoon tekee niinku eskorttille. Ja kummako ei muuta taittelu rengas siitä. Joo. Mutta kun vetoi. Pitävälle tuosta heti hyökätä. Joo. Vinkkaa sitten aukee, jos on sen näköistä. Joo. Ja vasen vinkkeli. Joo. Pyörii ja vielä sisällä oikein kova. Veto vaan. Pysy. Vittu yli vaan. Vasen on loivakki. Ja oikia. Pitkä on. Kiristyy mä veto. Ja vasenta siitä. Varon takaa. Okei. Ja suoraan sitten oikealle sen jälkeen. Loivaa. Vähän kiristyy. Ja heti vasen perä. Veto. Jatkuu pitkänä, tullaan meitä tähän. Okei. Jatkuu vasen. Aukee. Heti oikea perhään. Ja vasenta siitä. Vähän voi keventää vähän. Ei paha. Ja taas vasen siitä. Ja oikea. Ja vasen heti tuolta. Aukee. Ja oikea vähän tiukemmalta näinkin lähtö. Joo. Jatkuu. Kiristyy hyvä. Joo, pitkä on. Sitten siitä. Vähän tiukemmin. Ei mitään. Veto vaan. Joo. Jatkuu pitkänä ja oikia. Vähän tiukempi tästä. Ja huomio. Joo. Pudottava oikia ja sitten pudottava vasen lato ulkokurvista. Tästä pudottaa vasemmalla. Suoraan, vittu varmaan. Ja nypyltä vähän oikealle lähtö. Joo. Ja vasen vinkkeli, ennakko tässä. Ja aika pyöriäkin näyttää. Joo, hyvä. Pidä vaan pitävälle. Loi vaan oikea siinä. Joo. Veto vaan ja vasenta. Vähän kiristyy. Ja heti oikea perä. Samalla setillä mennä. Joo. Ja oikea vinkkeli ennakko täällä. Veto vaan. Saatana tuosta. Tästä. Pyöri joo. Joo, yli vaan. Ja vasenta. Joo. Ja valtion merkki vasen oikea. Ja perä. Ja vasenta tiukkaa. Veto vaan. Ja oikea perä. Mennä. Ja oikea tiukempi taas. Tiivitun tiukka. Joo, hyvä. Ja oikea siitä. Vähän tiukka, mutta aukee heti. Joo. Ja oikea. Kestää. Vasen heti perä. Siitä. Joo, ja oikea siitä tiukka. Joo, no vasen tiukka. Noustahan mäke. Veto vaan. Ja vähän laskuu alahan oikea. Joo, aukee. Ja loiva vasen siitä. Sitten tiukempi vasen. Hyvin menee. Ja oikea. Ja sitten siitä vasenta taas. Aukee. Jatkuu vasen. Ja oikea perään päälle. Joo. Siitä huomio. Piha-alue. Kaivo ulkokurvissa. Joo. Joo. Ja oikea tuvan jälkeen. Joo. Joo. Ja maalin ennakko tää. Maalin jälkeen mukka. Juu. Ohoi. Loppu. Vähän niinku kivaakin. Joo, loppu rupes luistu. Joo.